Moi! Moi! Nyt se on tossa. Tässä mä oon. Moi, Laika. Hei. Eli, jakso 4. Kyllä. Mun piti olla jo jaksossa 3, mutta sitten kävi Mauno-episodi ja en mä sit tullutkaan. No nyt se on siitä. Tänään on lauantai 19.3. Muista sanoa mitään. Eikä ruvennut lukata koko viimeksi. Ja mä oon Tui. Mä oon yhä Laika. Aivan. Ja lopussa sitten mä yritän saada semmoisen hienon jutun, kuka me ollaan missäkin. Okei. Katsotaan. Mä otan tämän toisen hatun pois, koska mulla on otan sitä molemmat pois, koska mulla on oikeesti tosi kuuluu. Joo. Nyt mä oon tosi ottukka. Ihan hyvä. Tuo. No. Mulla on teillä jotain valmistelua. Eihän mä näyttele. En, koska ne oli silloin vielä vähän kesken. Eli nää on ne Laikalle neulotut Slipstrip Spiral sukat. Josta on tämmönen pyöreä kärki, joka on annettu varpaista. Ja sitten niissä on vähän huonosti näköjään tomaattikantapää, Sweet Tomato Heel Catboardilta. Jos on siis tämmösiä hienoja pätkejä. Ja näissä on tää harmaa, näin päin, on Dropsin Faberia. Tää harmaasta on siis tosi tämmöstä karkeeta, mä en tiedä minkä takia. Ihan hirveen karkeeta, tämmöstä niinku, mä näkeekin. Se on tosi pörröstä. Ja sitten tää pinkki on Four Seasons Grundle in Hot Socks Neonin pinkkiä. En tiedä onko se mitä varsinaista nimeä. Mut sukkahullutuksen ensimmäiset sukat suoritettu. Musta oli hyvä, kun sun mielestä näistä olisi voinut tulla tylsät, kun sulla on vaan 2 semisolia. Sitten mä sanoin sille, että jos sulla on harmaa ja ne on pinkki, niin kuinka tylsät niistä voi tulla? En tiedä, tosi tylsät. Siis se tylsyys lähti siitä, että siellä varsinaisessa kilpailuryhmässä sanottiin, että, voi tulla, että jos otatte 2 solidia, niin tulee ehkä tylsät sukat. Okei, kyllähän tästä tuli tosi monilla, niin kun ne teki. Ehkä moni teki 2 liukuvärhyllä tai pätkiksellä tai jollain. Ne tuli tosi hauskoja, en mä sillä. Mutta tää ei tosiaankaan tylsät. Itse mietti vielä sitä, että pitääkö se ottaa mustavalkoinen kuva, jos ei katso, että onko riittävästi kontrastia. Mä sanoisin että taas, että kun harmaassa ei ole saturaatiota, niin silloin mikä vaan missä on väriä, niin se toimii kyllä kontrastilla harmaalle. Paitsi jos ne on niin kuin, toinen on tosi vaalea harmaa, sitten on joku tosi vaalea pastelli. Niin kuin, sitten ei ehkä. Mutta toimi. Laika ei saa näitä vielä. Miksen? Rakensit vasta jouluna. Mä oon siis mukana mulle vain eikö jankaisemmin podcastin Kristianin tässä Box of Socks -kalissa. Aina menee sinne. Jossa sitten neulotaan niin kuin laatikollinen sukkia. Tällä hyvin yksinkertaisesti. Ja ideana on neuloa vähintään 12 paria. Mä oon kirjoittanut 12 paria sukkia. Ne menee sitten siihen laatikkoon ja sitten saa vasta silloin. Niin. Ja tällä aika saa sen. Mä muutenkin haluan, että nämä hullutussukat edelleen kaikki sitten niinku kuvaan kerralla. Viime vuonna mä unohdin. Mun piti uuden sokista tehdä semmonen hieno kavalkaadi ja sit mä unohdin. Ei voi muistaa kaikkea. Mut mä en ollut tosiaan tämmöstä kantapäätä. Ikinä, enkä tämmöstä varmasta. Mut tykksin. Mäkin tykkään. Tää istuu jalkaan tosiaan. Tosi hyvin. Varmaan sanoinkin viimeksi sitä, että pelkästään ettei ne mahdu Laikalle. Koska ne näyttää tosi kapealta. Se on ihan aina kun sä koet jotain uutta kantapäätä, niin mä oon aina silleen, että jes, tää istuu parhaiten ikinä. Nyt se aina vaan vaihtuu, mitä mukaan tulee, mutta joo, se on aina sillä, että koska niinku, tosi monta vuotta ajattelin, niinku, että siis peruskoulussa on opetettu se laatikokantapää. Joten se oli niinku se. No niin, mutta kun et sä tiedä mitään muuta, niin tää se istuu. Sitten tuli toi varmaan tiimalasi. Joo. Ullasta. Joo. Ja sit kun mä sain noit neulokirjoja,
esimerkiksi Länsi-Bus käyttää ranskalaista kantapäätä melkein pelkästään. Sillä on muutamia sellaisia, missä sillä on joku muu. Sitten mä oon tehnyt sitä vaan. Nyt mä oon tehnyt joku sen jälkijättöisen kantapään ja se on ollut tosi hyvä. Se on tosi hyvä. Ja sit mä kerroinkin siitä Riverbed-hiilistä. Mikä viimeksi ihastuit. Se oli se hassu, mikä mä tein sulle. Niin se, mistä tulee sinne jalan alle se semmoinen. Joo, se on tosi ihana. Nämä on nyt ne 2 kovin kilpailijaa. Se on meidän ainut valmistunut asia. Mä luulen, koska sä et ole saanut mitään valmiiksi. En. Mitä sä neulot? Mä neulon. Vaikka ja mitä. Just nyt mulla on aktiivisesti kesken se Steven Westin Vertices Unite. Onko se Vertices? Vertices. Joka tapauksessa mä kinusin itselleni joskus joulun alla semmoisen setin Holstgarnin Noblea, missä on niitä pikkukeriä, kun ne on musta niin ihania. Ja sitten mä hillosin niitä hyvän aikaa. Mä hankin toisenkin setin. Tämä oli jo aikaisemmin. Niin, ja sitten vielä 3. Et nyt mä oon 150 grammaa. Se on 2 samaa settiä, et 1 eri, mutta ne on aika hyvin soittuvia värejä. Sellaisia kivoja neutraaleja ja vihreitä. Voidaan panna linkkeihin kuva projektista. Joo. Niin sit mä viimein näin Instagramissa tässä just pari sitten ton Mevin ton versio siitä. Ei ollut Mevi. Ei meillä ollut sen. Ei kun kuka se oli? Saila Soineulo ainakin. Se kellaa siililankaa siinä sitten. Silikirja vaan siinä keskellä. Me laitetaan liikki, koska joo, ei muista. Kumminkin semmonen ihana projekti, missä oli niinku ihania värejä. Ja nyt mä oon silleen, että hei, mun on kans saatava toi. Et mä kattelin sitä vähän sillä silmällä jo silloin, kun se malli tuli, mutta sit mä en kumminkaan lämmölle sille ihan kokonaan. Nyt kun mä näin sen siinä kuvassa, mä oon silleen, että jes, nyt tämä mulle heti. Ja löysin videoprojekti sitten niille Nobleille ja mä oon niitä hit neulonut ahkerasti. Aikalle käy siis näin, että se löytää joku projektin. Sitten se neuloo sitä maallisesti. 2 viikkoa, 3 viikkoa ehkä. Noin, give or take. Sitten se kyllästyy. Aloittaa toisen. Ja sitten joo, tää jatkuu loputon kierre. Ja valmis tulee aika harvoin. Niin tulee. Tosi harvoin. Kummakin. Varsinkin kun sä aloitat isoja projekteja. Joo. Et mä nyt myöskin otin taas aktiivisempaan neulontaan sen villatakin. Mitä mä neulon niin kuin DK-vahvoisista merinoista, leveitä raitaa. Ja siitä puuttuu nyt tällä hetkellä sitten toinen hiha. Mä ensimmäisen hihan niin otin 1,5 vuoden seisotuksen jälkeen puikoille. Ja neuloin sen sitten 3 illassa. Ja nyt sitten se toinen hiha odottaa samaa kohtaa. Että katsotaan sitten 2020 mulla on ehkä se villata. Siinä kohtaa sitten voi tehdä nappilista. Niin, sitten se odottaa sitten 5 vuotta sitä viimeistä. Että... Niin. Ei sillä, että kyllä mäkin välillä niin hurahdan. Tämä, miten päin se näkyisi parhaiten. Minä olen kokonaan. No, joo. On siis tämmöinen niin sanottu Cozy Memories-peitto. Ne, jotka katsoo tai kuuntelee podcasteja, tietää, että kaikki ne ole podcasteja. Tämä on se juttu. Kuuminta hottia. Eli siis fingering-vahvuisia jäämiä. Sitten voi ne olla varmaan koko vyyhteenkin tämmöinen raski tai niin kuin sillä lailla korkata. Ja tehdään näitä tämmöisiä middle squares. Eli tavallaan niin kuin kulmasta kulmaan. Ja sitten niin paljon kuin sä haluut. Mulla on tässä sitten 7 niin kuin kerrokset niin kuin tässä alareunassa. Ja sitten mä neulon nyt ylöspäin. Mä totesin, että mulla on ehkä helpompi neuloa niin kuin, ainakin nyt niin kuin ylöspäin tätä. Kun että mulla on joku epämääräinen määrä, niin kuin, että mä teen koko levyyden niin kuin, sen koko alakerroksen ja sitten pyörittelen sitä. Nyt jos tää olisi niin kuin mun vippi, niin mä olisin 2 illassa neulonut sen tähän. Ja sitten se nähtäisi seuraava kerran silloin 2020. Voi olla, että mulla on siis tää on semmoinen varmasti, ihan varmasti sellainen, jonka mä saan valmiiksi ehkä silloin 2020, koska niinku...
Se on peitto. Peitoissa saa kestää. Mulla on ollut Hexiproof-peitto kesken ainakin 5 vuotta. Ainakin. Se on ollut jossain neule-olympialaisissa ennen kuin me poikotoitiin niitä. Siis olympialaisia. Niin. Eli ja niistä edellisistä on se 2 vuotta sitten vai? Joo. Eikö tänä vuonna ole olympialaiset? On vai? Rio de Janeiro on. Enpä tiedä. No mut siis kuitenkin siis pitkä aika. Kun neulisti blokkasi tammikuussa omastaan, sanoi, että hän on ollut keskeisen kanssa 3-4 vuotta. Silloin mä tsekkasin, kuinka kauan mulla on ollut se kesken. Mä olin vähän pidempään. Mä oon aloittanut sen edellisenä karkausvuotena. Okei, eli tämä Joo, 4 vuotta. 4 vuotta. Joo, koska silloin idea oli tehdä se 366 Aivan. puffia. Eli nyt sä oot niin kuin silleen tavalla on track, jos me lasketaan sun puffit, itse voit tehdä taas puffin päivässä ja niin kuin, sä oot ihan aikataulussa. Mutta se on myös sellainen niin ikuisuusprojekti, että ajatellakaan, että se valmistuu niin tyyliin siinä vuonna. Tai no ehkä silloin alkuun, mutta siis kun siinä on se, että puffeja on tosi kiva tehdä. Se on tosi äkkiä. Kun ne tehdään niin iltonaisina. Onko mä ittimessä? Tuossa Pafilonissa. Mä etsin hetken. Niin, sitten pitää yhdistää. Ja se jää vähän siihen. Niin. Sitten mä en osannut yhdistää niitä. Joo, ei, jos niinku on 6 kulmaa tällä tavalla. Niin jostain syystä tää on tuille tosi vaikeeta, että niitä on 6 kappaletta tässä. Että se neulo on niinku niitä ompelee niitä yhteen silleen, että niinku ne on kiinni 5 kulmasta. Tai suosikkini 7. Mikä on musta niinku tosi lahjakasta. Mutta mä otin ihan asiakseni joku päivä tossa niinku ommellaan niitä sen puolesta yhteen. Kyllä se tuo tosi kiva. Joo, ajatus olisi just se, että mä nyt tässä jossain kohtaa niin kasaisin ne, mitä mulla on. Ja katsoisin vähän, että mitä niistä tehdään. Niin kuin sanoin varmaan silloin ekalla kerralla ehkä. Nyt mä vähän ajattelin, että jos se tuli tuohon nojatuoliin, missä Mauski ja Valtsu tykkää olla. Tosi kiva. Koska meillä koiratkin nukkuu. Tässä on siis sisällä kehruvillaa. On tämmöisiä, että tässä näkeekö. Joo. On tänne paksu. Näistä olisi saanut tehdä vieläkin paksumpia, koska se menee littaan jo ihan sillä, että ne on olemassa. Joo. Sitten tästä niin näkee sen, että se euro on vähän väärin. Elikkä tämä ei ole niin symmetrinen joka suuntaan. Se vaikeuttaa sitä yhteen ompelemisen hahmottamista. Mutta kyllä se kun niitä kääntelee ja neulos venyy, hyvä tulee. Seuraavaksi tähän mun Cozy Memories Blankettiin menee tällaista yksi saikeista merinoa. Dulcimerin Nue, haluaisin sanoa. Joo, tämä neuloi viime syksynä mun maasälpään. Tää on tuolta Ravelry-ystävät vaihdettua. Ja se maasälpän toinen lanka oli tätä Sunderan sukkalankaa, joka on sit taivaallista. Tää mä oon saanut laikolta hääpäivälahjaksi joskus 100 vuotta sitten. Se vielä lausteella. Joo. Eli siis yli 6 vuotta yli sitten. 6 vuotta sitten. Mä muistan, kun mä metsästin sitä sulle Ravelrystä. Mä löysin lopulta jonkun Euroopasta, jolla oli sitä. Mä sain tätä. Ja Pistässissä. sit mä sain Stocksat Rockia, josta mä oon eronnut sukat. Joo. Ja sit käyttänyt puukki. Sitten mulla on tässä kaikkea, niinku, oikeasti kaikkea sellaisia, mitä mä oon niinku ite neulonut. Tää oranssi, se on oranssi, mä en tiedä kuinka näkyy, on tästä huivista, josta kerron kohta vähän lisää. Sitten mulla on yksi siis tilauspolvisukista, mun omista Neomania-sukista, Volmaisen Saamia, jonka Laika osti mulle kanssa joululahjaksi joskus silloin. Täällä on ollut aikanaan klubiväri, joskus siellä tosi kauan sitten, kun Volmaisella oli klubi. Ja sitten kun tämä niin kun vapautui, sitten sitä myytiin sellaisena VD-bussina, jossa oli tätä, Saamia ja Jultomtea. Tätä mä oon saanut Maijalta, eli Miiltä. Tää on hopeaseen sukkaa. Sitten on Sandeskanin Lanettia, joka on yksi mun vanhimpia lankoja, jonka tän astin yksittäisiä keriä, 1 tai 2 tai 3, niin piikkoperin alennusluotasta joskus keppiä kypärä. Tää on Päiviltä, jolla me käydään kesäisin talovahteina. Sitten tää on kans joltain saatua Sandeskanin sitä yksisäikeistä sukkalankaa. En muista mistä. Tästä mä oon tehnyt Laikalle sukat.
Tää on rekien jotain tämmöisiä itse raidattuvia. Sitten on kultamesian käsin kehräämää, joista laikon määritelmä, siis alkuperäistä väristä oli neolohi. Joo. Vai olikohan se peräti Anun kanssa, en muista. Joo, ne on lohi. Mutta sit se värjättiin päälle ja siitä tuli tosi kiva. Ja mä neuloin laikalle siitä pipon sitä silloin joskus. Ja sä neuloit se pipon jämästä, joka oli jäänyt multa. Mä neuloin tosta jotain muuta. Mä en todellakaan. Ei voi muistaa, me voidaan katsoa jostain ravellusta. Sitten on Trekkingin Pro Naturalista niiden villapampua. Ei kestä sukissa, älkää neuloko sukkia. Jonka mä neuloin niin kuin 3 vuotta sitten. 3 vuotta sitten noihin sokkahullutukseen sukat. Yhden toisen langan kanssa. Sitten on Clippixin Stroll Multia, jota mä sain vaihdossa tämmöisessä ilmoituspaketissa yhdestä Ravel-ryhmästä. Ja sitten on semmoista merinosukkalankaa, jonka mä oon ostanut Asarulta, josta mä neuloin vastikään huivin. Että tähän menee kaikki tämmösiä. Ja jos teillä on sukkalankajäämiä, jos te teette jotain sukkalankapeittoa ja haluatte vaihtaa munkaan, tämmösiä pieniä. Katsokaa. Tähän menee 5 gramman jäämiä suurin piirtein. Mulla on täällä kaikenlaisia. Me vaihdettiin meidän lankalaatikkoryhmän tuossa joulukalenterissa. Tehtiin tämmönen joulukalenteri tuossa. Joka päivä oli tämmönen 5 grammaa. Niin, laittakaa mulle viestiä. Mä vaihdan mielellään jäämiä. Ja jos teillä on niinku silleen jäämiä, että te haluatte vaan niistä eroa, niin tänne vaan. Mä tykkään myös jäämäsukista, niin ne on silleen kivoja. Ja mä käytän niitä, kun mä neulon niin sukkalankaa ja ohutta mohairsilkkiä niin keskenään yhdessä. Siitä tulee tosi kivan näköistä. Missä neulot siitä? Nyt mä teen Amazing Technical Dreams Material, jota mä neuloin maanisesti. Mä neuloin ekaksi siis, aletaan hyvää hihasta. Mä neuloin toisen hihan ja etukappaleen. Puoliväli sitten aloitettiin toisesta hihasta ja sama juttu. Ja ompelin etukappaleet yhteen. Poimin silmunkaivalta takakappaletta ja siihen jäi. On neuloin tämän verran sitä takakappaletta myöskin. Et sitä mä tein ekaksi tuosta Dropsin alpakkasilkistä sitä harjoitusta. Joo. Ja nyt mun loppui se, että mä löysin tuolta Lankamaailman Alesta netissä. Niin oli semmoista neonväristä mohairsilkkiä tarjouksessa. Ne on keltaista ja ne on vihreitä ja ne menee kans sit siihen. Takakappaleessa ne on keltainen. Ja se on ihan älyttömän ihana, mutta niin kun helmineulata jaksaa vaan tietyn määrän näemä ihminen putkeen vetää ennen kuin sille menee siihen ihan tyystin hermo. Ja siinä vaiheessa mä tein sitä väärin. Mä niin jostain syystä katoin, että se olisi niin helmineuletta. Mutta se olikin sitä, missä on niin kuin aina päällekkäin 2 oikein. Se on niin se on sitä kaksinkertaista helmineuletta. Niin kai. Joo. Moss stitch. Englanniksi kun se, mä teen seed stitchillä. Että siitä tulee nyt vähän erinäköinen, mutta se ei sinänsä haittaa. Että se on tosi kiva. Ja se on variation, kuten Steven sanoisi. Nimenomaan variation pitää olla elämässä. Tämä on niitä neuleita, joita me päästiin kokeilemaan silloin, kun Steven oli Suomessa Josandan kanssa syksyllä. Ja Steven oli tosi paljon niin kuin malli. Se on omia neuleita, niin kuin näitä, mitä se on sitten tehnyt, mistä tavallaan ne mallikappaleet, niin ne mukana me kokeiltiin myös tätä. Ja sitten toinen, mihin me rakastuttiin ihan hirveästi, oli se Royal Stripe, josta aiemme tehdä yhteisen, koska se oli meille, niin kuin, se on sen mallinen, että se sopii meille molemmille, koska me ollaan vähän eri kokoisia. Joo, todella mahtava. Siihen ainakin osa lankoista. On. Mutta kyllä me täytyy lutistaa se sun Technical Sweater sinne. Festareille. Joo, niin täytyy. Mä puhun niistä jossain vaiheessa myöhään enemmän. Mun poikolla on edelleen se naima, joka on edistynyt. Se on lähtenyt hirveästi niin 3 kerrasta. Naima-ongelma! Kyllä. Sitten mulla on kaikkea muuta. Puikoilla kyllä. Mä näytinkin näitä jo jokunen viikko sitten näitä sukkia. Eli nämä on Nemesis-sukat Knitistä. Ja huomatkaa, tämä on merkittävää. Täysin mystistä väkimääristä. Näkeeköhän siitä, saa siitä se tämmöistä kuvioa tulemaan. Siis ylikantapään ekassa sukassa. Heitin mun
Puikolla täytyy oikeasti sieltä sen verran, että mä kiilakavennuksia posottelen. Nämä on tosiaan siihen Sockdown haasteeseen. Ja lanka on, sitä jo puhuttua suksetrokkia. Tää ei ole se, tosiaan koska sen mä oon neulonut jo. Tää on tämmönen, tän värin nimi on Tide Pool. Mä oon saanut Hannalta joskus 2010. Samana vuonna, kun tää ohje on ilmestynyt Knitissä. Eikä ihan aikakin neuloa. Tosi ihana lanka. Tykkään ihan hirveästi. Tää on tämmöstä Pouncy. Mutta tää on 100% merinoa. Mutta koska mä en saa kulmaa mun sukkeen. Mä aion nyt kokeilla. Tuin kokeellinen neuloma esittää. Mitä tapahtuu, jos mä pidän niinku ihan tämmösiä. Kyllä mä niitä edellisiäkin käytin ihan kengässäkin välillä. Ja mä oon merino silkkisukkien kanssakin posotellut niinku. Mut nää on niinku. Näillä kanssa pitää taas vähän aktivoitua, koska maaliskuu on jo puolivälissä. Itse asiassa jo viimeisellä 3., 4. Ja viimeinen päivä on ne deadline, jos haluaa ne siihen Sockdowniin. Mutta näistä on tosi kivat. Kyllä, ja mä tykkään niinku. Ja nyt tää nopeutuukin tosi paljon, koska on sitten taas sileitä täällä pohjassa. Ja tästä näkee sen, että mä tykkään tämmöisistä kaikenlaisista pelleoksennuslangoista, koska tästä tulee niinku tämmöistä. Ja läikkää, kuten näkee tästä ylhäältä. Tai niinku varmasta. Ihanaa. Oi noin. Mä en niin tykkää. Mä tykkään. Musta häkistä. Mutta sitten kun he neuloo jonkun yksivärisen kanssa. Yksisarvisen oksennuksen kanssa. Niin, pelle ja oksennus ja yksisarvisen kakkakiehkura yhdessä, niin siitä tulee niinku tosi kivan näköistä sitten. Tasoittaa toisia. Se on totta. Sitten mulla on kesken. Dodo! Hetken. Mä unohdin sanoa. Mun piti saada mun projektipussukkakin. Tää on Tiikun tekemä. Tää on tämmönen. Se on tämmönen kahva. On tosi kätevä. Mulla on ollut tää ohje itelläkin. Ja yhteen klubiin. Muistatko tää? Muistan. Me ei oo näitä. Mikä klubi se mahtoi olla? Se oli se ihan eka mielestä. Ei voi muistaa. Vai toka? Oli se eka. Olisiko se sama klubi ihan virkkasin niitä... Niitä pannualusia niin. virkattiin. Joo, se oli se eka klubi. Joo. Siis ei. Avioliiton niinku todellinen, jos haluat testata teidän avioliittoa, niin älkää menkö Ikeaan. Ei. On mä kahdessa projektipussukoita. Joo. Yöllä. Sille, että ne pitää olla postissa seuraavana päivänä. Joo, ja sit kato, kun katkee neula ja loppuu lanka ja... Aina bonuspisteitä ovat siitä, että et ole käyttänyt ompelukonetta niin kuin silleen vuosiin. Mutta tää on ihana pussukka. Mun pitäisi itse asiassa tehdä tästä kaavata Tiikun tekemästä, koska mä tykkään tästä. Laikolla on samanlainen. Työn alla. Voit näyttää, miltä se näyttää erilaisella kankaalla. Tää on musta ihan mahtava, koska siis mä osallistuin Ravelissa johonkin vaihtoon. Luultavasti emännöinkin sitä, mutta mä löytänyt mikä vaihto se oli, eikä että kuka. Tämän on mulle tehnyt, mutta... Liinuskainen, ehkä. Ehkä, totta muuten. Kun mä laitoin Pinterestiin erilaisia inspiraatiokuvia sitä varten, että helpommin on koota jotain kivaa sinne. Nyt siellä oli tästä, tää on H&M:n kotiosastolla tää elefantti. Kyllä. Mulla oli, älä keskeytä. Se aina kertoo mun punchlineit ennen kuin mä ehdin kertoa koko tarina. Niin, kun oli siis siellä Pinterestissä kynttiläkippo, missä oli tää elefantti. Että tää oli musta kiva kuvio. Ja sitten ehkä Liinuskainen oli ostanut tää tyynyliinan. Ja teki siitä mulle projektipussukan, joka on aivan mahtava. Love it. Ja pussukan sisällä on jälleen yksi manianeule. Kappa. Koska munkin pitää saada semmonen, kun mä pääsin kokeilemaan sitä. Siellä oli niin mukavaa siellä sisällä. Voit kertoa, miksi me nimesimme sen uudestaan. Tämä on autistikotelo. Mä voin linkata tähän niinku, tämän taustalla olevaan niinku, tieteelliseen tutkimukseen oikeasti, niinku, mihin se liittyy. Joo, siis on se nainen, jonka nimeä mä en taaskaan muista, vaikka pitäisi, joka niin kuin on tutkija ja autisti. Sitten se on tehnyt semmoinen squeezing machine, eli niin kuin semmoisen halauskoneen, joka niin kuin rauhoittaa häntä, kun hän on puristuksissa siinä. Niin tässä on sama efekti, että kun ryömiin kokonaan kappaan sisään, niin siellä on niin kuin tosi mukavaa ja turvallista. Se on. Niin tää mun on sitten
mä ostin Volmaisen pitsisetin joltakulta. En nyt muista keneltä. Mä veikkasin Siljaa. Veikkaisin mäkin Siljaa. Ja heiten mulla oli ennestään punaista joku jämä. Mä olin jostain senkin kiskonut. Mä päätin haluta heitä Volmaisen pitsilankaa nimittäin. Mutta mä en halua yhtä vyyhtiä ja yhtä väriä. Se on niin valtavan suuri. Ja se on 300 grammaa. Eli kun tässä on, mikä tää on, 100 grammassa on 525 metriä. Se on monta metriä samaa väriä. Niin tässä on, tää punainen on tosissaan sitä, mitä mä hinkusin joltain jonkun jämän. Eli tää turkoosi on Aquarius. Sitten on Rikki, eli Svepel. Tosi kaunis sininen. Eli siinä hetissä on myöskin harmaa. AG muistaakseni peräti. AG47. Eli mä aloitin, ylhäältä tulee tää raidallinen, sitten tulee turkoosi. Sitten meillä on tää vihreä kerän tähän ja heiten tulee se harmaa sinne loppuun. Ja sitten tää on ihana ja pehmeä ja lämmin. Ja minun. Mun pitää tästä Dodoa, joka sitten taas asuu tämmöisessä pussukassa. Tää on tosi monta vuotta vanha. Mä luulen, että sen tekijä katsoo tätä. Moi Marika! Tää on ihana pussukka. Täällä on tämmöistä turkoosia polkadottia täällä sisäpuolella. Mä tykkään, kun tässä on veskari. Ja tässä on tasku. Ihan mahtavaa. Ja myös neuloin tässä, kun mulla oli täällä taskussa se joku paralanka. En muista. Toi sukka. Toi hullusukka. Eli, my Dodo! Huomaatteko? Olen tosi pitkä. Mulla on siis se eka osa tehty. Musta näyttää Dodon nenältä. Mulla on myös vaan kerrosmerkki tai niinku tommonen sen takia, että mä tiedän kummalla puolella mä lisään. Tai lisään ja kavennan. Ja lankahan on siis tää Modelin Toshin Merino Light värissä Tern. Ja mä katsoin tätä eilen, kun mä odotin laikaa ja neulaan ja siis tää on mieletöntä harmaa, kun tässä on niinku tosi paljon sävyjä. Ja tää muistuttaa mun mielestä semmosia lankoja kun on, että niissä on se niinku se villa tavallaan se sisällä ja sitten on se semmoinen niinku metallihohtoinen siinä päällä. No semmoinen puhallettu. Niin. Puhallettu villa sisällä, niin. Semmoinen verkkovainen. Tää muistuttaa niinku väriltään. Joo. Sellaista. Tässä on, siis tää kiilto on upea. Ja se tulee tästä langasta, se kiilto. Tää yksisäikeinen on tämmöistä niinku, siis mieletöntä. Mulle tulee tosta niinku mieleen se, kun Tyttö ja Helmikorva-koroleffassa oli se kohtaus, missä se opetti se maalari ja tyttöä maalaamaan. Ja niinku kertoi sille, että pilvet ei ole valkoisia, vaan että katsoppa tarkemmin, että ne on niinku vaaleanpunaisia ja sinisiä ja vihertäviä. Ja niin tossa harmaassa on musta sama, että toi ei ole niinku harmaa. Joo. Ja siis tossillahan värit ei oo sillain niinku, ne ei oo vaan jotain, vaan ne on tosi syviä. Tästä mun mielestä näkyy, mä en tiedä, saako tästä niin hyvin näkymään sen, että tässä on, kun tää on tämmöistä saman tyylistä. Tässä on kans sitä kiiltoa. Vaikka tää on niinku värillä hyvin erilainen. Tämmönen vanha roosa. Mistä mä en välttämättä silleen yleensä tykkää. Mä huomaan, että mun väripaletti on laajentunut tosi paljon. Kiitos Steven. Tästä just puhuttiin Instagramissa Neulistin postauksen yhteydessä, että Steven on aiheuttanut kaikenlaisia puhuja meille. Niin kuin vintuvihreä. Koralli. Persikka. Joo, ei persikka väri. Niin. Aiemmin. Siis, niin kuin, mulla on vaihtolomakkaissa sanonut, niin kuin, että kaikki muu käy. Että mulla on ne muut värit, mitkä ei käy. Eli punainen ja sininen. Ja pastellit. Nyt mä huomaan, että ensin mä tykkään sinisestä. What? Punaisestakin. Tietyistä punaisista. Ja sitten mä tykkään niistä pastelleista. Joo. Erityisen mahtavaa, kun on pastelleja ja neonväriä samassa. Joo. Se on huippua. Sitten Dodosta vielä sen verran, että me keksittiin, miten mä laitetaan teille palkinnon. Joo. Mä näytän siitä osan. Eli Wetterhofin Sivillaa. Tämmöistä kaunista. Salvian vihreä. Niin, vihreä. Mä näyttää tuossa ruuluun vähän, ainakin mun silmään vähän väärältä. Sivilla on siis silkkivillaa. Tää on sitä paksumpaa. Mun menee aina sekaisin, että kumpi on kumpaa. Se muistaa siitä, että Silvia on se pikkulintu. Eli se on pikkusempi, eli ohuempi.
Tässä on siis 50 grammaa 250 metriä. Ja toinen osa tästä esitellään ehkä ensi viikolla, kun mä löydän sen. Se on jossain. Se on tuossa pöydällä mun koneen takana, mutta mä en nyt äkkiä sieltä löytää sitä, koska nämä oli molemmat siinä kyllä. Mä en nähdä sitä missään tämän niinku pyörimänkään. On pyöriäärkin joku rupu. Mutta et kone on varastanut sitä vielä. Sitten väliosio. Kahvia ja pullaa. Ei kun mukeja. Mun muki. Näytetään näitä, koska se on ehkä paremmin. Tää on Tallinnasta. Siellä on siellä... Siinä. Mikäs kauppa? Virukeskuksessa on Hello Kitty-kauppaa. My god. Ja kaikkea. Tää on sieltä. Tää on ostettu monta vuotta sitten. Ja se on siis Hello Kitty tämmöisessä Wonderpoossa. Tää on myös siitä kauhean kiva. Tää on isompi kuin normaali kahvikuppi. Joo. Tää on vaara 0,4. Joo, koska tää on isompi kuin koko, joka on 0,33. Joo. Nyt on mun muki. Tää on ostettu joulun jälkeis alennusmyynnistä. Riemullista. Siinä on mäyrä, joka ajaa polkupyörällä, miten se voi vastustaa. Ei tää lukee. Enjoy the little things. Joo. Joo. Tuossa on samaan sarjaan kuuluu myös kettu. Joo, mä haluan ehkä senkin. Mun oli vaan niinku pakko saada. Että me oltiin just varmaan samana päivänä puhuttu, että me ei voida esimerkiksi kirpparilta ostaa enää yhtään juoma-astiaa, koska meillä on niitä niin paljon. Nyt mä näin tämän. Mä otesin, että nyt ei auta. Pakko. Mä sitten sanon luon. Laki tietysti lupaa tarvii, mutta sillä tavalla. Me kerätään muuminmukeja. Sillä lailla. Että joka vuosi pitää ostaa ne kesä- ja talvimuki. Ja sitten meillä on sinne perusmukeja kertynyt tässä vuosien varrella. Joten meillä on oikeasti niitä juomavälineitä ihan tarpeeksi. No kun me esimerkiksi käytetään sitä meidän muuminkin koko ajan. Niin, me käytetään. Aina mitä meillä ei ole käytössä on ihan muutamat mukit. Et mulla on se Hurraa-muki, joka oli se Helsingin design-vuosimuki. Joku tämmöinen. Se on mun aare. Ja sitten on se viime vuonna ilmestynyt Älä roskaa merta-muki. Holsvärjeret. Niin. Josta ilmestyi tänä vuonna erivärinen. Ja sitten on nämä ihan muutama viimeisen niin kuin, talvi- ja kesämuki, koska ne on mennyt tuonne kaappiin. Meillä on sellainen hieno vitriini. Lokerikkosysteemi. Voidaan ottaa kuva ja laittaa tähän. Jos ei tule, niin sitten tulee joskus toista. Niin me kyllä käytetään niitä mukeja. Ja sitten niitä Tuuven 100-vuotismukia mä en ole raskinut käyttää. Mutta sekään ei ole sitä, että niinku, siellä ei ole silmälaseja, koska mulle se ei ollut silleen. Koska todennäköisesti se menee käyttöön jossain vaiheessa kuitenkin. Koukuttaja kyseli, että mitä mä katon ja mitä mä kuuntelen. Että onko niinku, lähinnä niinku tästä audiopodcasteista oli puhe. Eli niitä, joita voi kuunnella esimerkiksi lenkillä. Mä käyn Maunon Valtsunkaan lenkillä, niin usein mulla on korvissa podcasti. Joten mulla on tässä nyt jonkinlainen lista niistä, mitä mä käyn kuunnella. Ja Woolful on sellainen viikoittain ilmestyvä podcasti, jossa haastatellaan aina jotakuta niin kuin, jollain tavalla niin kuin, tähän meidän niin kuin, kentälle kuuluvaa ihmistä. Että siellä on haastateltu lankafirmojen omistajia, indie-värjäreitä, suunnittelijoita. Viimeisen, mitä mä kuuntelin, oli tuosta Mary Jane Mucklestoneista, joka on siis tämmöinen erityisesti kirjoneuleta suunnitteleva ihminen. Ja sitten käydään niin kuin läpi sitä vähän, miten he on päätynyt niin kuin neule. Tai sille tontille, missä he on. Yleensä se on kauhean mielenkiintoista kuunnella, koska yleensä näiden ihmisten polku ei ole ollut kauhean sellainen niin kuin suoraviivainen, että harva heistä on tiedot niin kuin jostain 4-vuotiaista, että hei, musta tulee niin kuuluisa neulesuunnittelija. Vaan monella se polku on ollut tosi niin kuin mutkikaskin sinne pääsemiseksi. Mutta se on kauhean kiva semmoinen niin kuin leppoisa. Sitten Curious Handmade podcastia pitää Helen, australialainen, joka asuu Briteissä. Aivan ihana. Helen kanssa päivittää mun mielestä joka viikko edelleenkin. Ja Helenillä on ollut sellaisia kuukausittaisia teemoja esimerkiksi. Ja tänä vuonna hänellä on ollut tämmöinen niin kuin rakasta omaa varastoasi, lankavarastoasi. Ja niin pyritään neuloa sieltä. Jaaniax on sellainen 2 naisen pitämä podcasti, jota mä oon kuunnellut alusta asti.
Ja he kertoo siinä niistä, niin kuin, heillä on kivoja, heillä on niin kuin ehkä sinne osioihin, että mitä heillä on päällä ja mitä he neuloo ja mitä he stalkkaa. Että mitä on sitten kenties niitä neuleita, jotka niin kuin on menossa puikoille. Oikein mukava podcast, jos heillä on hyvä energia keskenään. Knit British on Louisen pitämä podcast, josta hän on muutama vuosi sitten jo päättänyt, että hän neuloo ja tekee vaan niin kuin brittivillalla töitä, niin sanotusti, tai neuloo ja näin. Että se voi olla niin kuin vaan Briteissä värjättyä, tai sitten se voi olla täysin niin kuin britti. Että se on niin kuin kasvanut lampaana siellä ja sitten se on kehitty siellä ja värjätty ja niin poispäin. Siitä on kivoja ideoita. Ja musta sitten hänellä on aina semmoinen arvosteluosio jostain brittilangasta. Never Not Knitting on monelle tutun Alana Dakosin podcasti. Kuukausittainen, ehkä vähän lyhyempi kuin nämä muut, mutta kiva kuulla niin kun ne ole suunnittelijan neulemisia ja muuta sellaista. Knit One Geek 2 on mun suosikkeja, 2 nörttinaista. Kertoo niin neulemisesta ja sitten myöskin aina siellä on semmoinen Geek Squee-osio, eli niin kuin mitä on tämmöistä niin kuin nörttirintamalla tapahtunutta. Aina nauran ääneen, kun kuuntelen heitä. Knitmore Girls, äiti-tytär-pari. Ja sitten siellä on sitten jo 3. sukupolvi tulossa, koska Jasminilla on 2 lasta. Päivittää 2 kerran viikossa. Stash and Burn, joka on alun perin niin kuin lähtenyt se idea siitä, että he niin kuin neulois varaston tyhjäksi. Vuosien varrella on tullut selväksi, että niillä ei ole käynyt. Mutta Jenny ja Nicole on aivan ihana pari. Aivan, mä tykkään ihan älyttömästi. Ja heillä on myös Nicole myöskin niin kuin ompelee ja puhuu siitä. Knitting Pipeline on kans tosi kiva podcasti, josta sitten toinen on aika paljon sukkia ja pienten lasten vaatteita, koska hän on ensimmäinen lapsenlapsi. Tällä viikolla mä oon katsellut tosi paljon videokasteja, tai videopodcasteja, miten sitten kukin haluaa sen sanoa. Mulla on noussut nyt tällä viikolla mulla on tosi ihana suosikki, josta yksi on Inside Number 23. Katie on Lontoossa sijaitseva podcastaaja, varsin uusi niin podcasti, mutta tosi ihana, että hänellä on mennessä sellainen Harry Potter Knit-along, johon mäkin aion osallistua. Susan B. Anderson on ehkä myös monelle tuttu nimenä ainakin, hän pitää podcastia, ja hänellä on sellaisia lyhyitä episodeja, semmoisia 20-30 minuuttia. Sticks Plus Wine on kanadalainen Eric, kyllä, miesneuloja. Erik on ihana. Ja homo. Vielä niin kuin, musta ihan kaikki tällaiset kliseet. Erik on ihana, tosi sellainen järjestelmällinen. Joo. Paketti on kasassa. Joo, tosi silleen, niin kuin, mutta tosi ihana. Mä tykkään ihan hirveästi. Mä olin ihan hirveän katsojana Erikin tuosta Exploration Stationista. Se on ihana. Need. Mutta ne värit on, tekee Madeline tuosta Merino Lightista, mutta ne on niin kuin tämmöisiä erikoisvärejä jollekin New Yorkilaisella lankakaupalle, joten en saa. Pin Feathers plus Pearls. Candice on aivan mielettömän sepä ja ihana. Tosi uusi podcast, heillä on mun mielestä 7 tai 8 jaksoa. Jos ihminen tekee niin keskellä näistä että pienestä huimenausta itselleen viikset, ei voi olla kauhean huono ihminen. Ei. Se oli mielenkiintoista saada niin vaimolta Facebook-viesti, että toi Candice on ihana, mä menen sen kanssa naimisiin. Joo. Aha, selvä. Mutta tosi siis niin kuin silleen ihana. Ja me jotenkin niin siinä on sitä samaa samaistumista niin se innostus niin sillä että hän oli esimerkiksi niin lankalaukossa ja sitten silleen I fail. Ostin lankaa. No, ostin vähän lisää lankaa. Okei, täältä. Sitten ihan sen aika toisenlainen podcast on Tiny Paper Foxes. Niin kuin energialtaan ja tämmöiseltä niin kuin hyvin sellainen rauhallinen ja sliipattu, ehkä voisi sanoa jopa. Siinä on vaimo ja aviomies, jotka pitää yhdessä. Niin on ne. Sitten heillä on kissa. Joo, niin mä muistan, hän osallistuu kovasti. Little Bobbins on britti-podcasti, tosi söpö.
Ja aivan ihana myöskin. Tykkään kovasti. Mä oon katsonut vasta yhden jakson, mutta tykkästyin heti. On Arctic Knitting podcast, joka on sitten taas tosta meidän niin kuin naapurista. Ruotsista. Vai Norjasta? Norjasta. Tuosta tykkäsin niin kuin tosi paljon. Hän tekee esimerkiksi niin kuin kirjoilla tosi paljon. Ja sitten yksi mun sellaisia jo pidempään olleita suosikkeita on Fluffy Fibers, joka on ranskalainen. Hän pitää sitä kylläkin englanniksi. Tosi sellainen söpö. Hänellä on myös kissa-apuri. Sitten mulla on uusi osio. Eli sellaiset uudet ja ihmeelliset neuleet. Ja sellaisia, mitä mun jonoon on hypännyt ja mitkä on ehkä hypännyt silleen aika korkealle sinne niin kuin aloitan heti nämä nyt kohta justiinsa. Ensimmäisenä on Fine and Dandy Socks, jotka ovat sukat. Mä laitan linkin sitten sinne oheislukemistoon. Kaikki tuotto menee hyvän tekeväisyyteen. Tällä hetkellä sen hinta, se oli pikkusen reilu Australian dollari, joka on meillä Raveltussa sanottiin, että 86 senttiä, mutta sitten kun PayPal ottaa siitä jonkun siivun, niin se on noin euron. Oikein kiva semmoinen vähän tekstuurinen sukka, jossa on niinku tehty eri värillä farpaat ja kantapaat ja resori. Sukkalinjalla mennään, eli Rectify Socks uudesta Knitistä ilmestyi viime viikolla. En vaan muistanut puhua viime viikolla, koska oli vähän tötterää. Kannattaa käydä katsomassa. Musta oli pitkään aikaan niin tosi hyvä kniti. Halusin kaiken. Palmikkoja. Ne lähtee varmaan puikuille. Samassa knitissä oli tämmönen Mod Waterfall, tämmönen liiviasia. Semmonen, missä on se päällekkäin menevät etuosat. Sportvahvuisesta langasta. Just semmonen kerrospukeutumisvaate. Minkä sä voit vetää melkein minkä päälle vaan. Sitten. Se mulle, se me tarvitsee semmoisen. Katsotaan, töissä on kylmä. Ne on ite. Se meni tänne sinne. Missä on mun pipot, niin kun mä otin ne pois päältä. Se on hyvä kysymys. Mut siis, sit ne oli semmosia. Sit mulla on vielä yksi, mitä mä haluan ehkä, mistä mä haluan puhua. Tässä. Hetkinen, kun mä käydään vaan. Meni jonoon osioissa on noin. Very Monkey Geology Socks. Eli mä aion tehdä tämän kuuskauhaastaisen, joka on polmikko. Mulla on tämmöistä laikalankaa. Mä oon ite värjännyt tämän. PFL. Mä olin jo High Twistillä. Näkyy. Tää on siis samanlaista pohjaa, mistä puhuin silloin toisella kerralla. Se Inan pohja. Tästä tulee ne. Tämä sopii niinku siihen. Tän värin nimi on Age of Dragons. Mun mielestä aika hyvin tommosia loharivärejä. Sitten Stricker kyseli niinku sitä, että miten paljon mä pidän niitä neuleita. Tai me pidetään niitä neuleita, mitä me on neulottu. Ja kyllä mä pidän aika paljon. Ja sitten riippuu siitä, että onko se sitten hyvä neule vai ei. Mutta kyllä mä pidän tosi paljon. Joitain on tietysti semmosia, mitkä niinku unohtuu johonkin. Tää huivi on sellainen, että tätä mä en oo pitänyt tällä viikolla. Ja tää on ollut valmiina yli vuoden. Kuitenkin. Tää on Josoldan Follow Your Arrow 2. Ja sen idea on siis se, että joka viikko tuli vihje, jossa on 2 mahdollisuutta, mitä neuloa. Jolloin hyvin harva ihminen tekee täysin samanlaisen huivin kuin sä, koska yhdessä vaihtoehtoja oli jotain. Ehkä. Jotain semmoista, joo. Jotain semmoista. Niin kuin tässä oli tosi kiva. Mulla on lankana tässä Lilithiumin Merino Single. Nämä on molemmat klubivärejä, mikä on tietysti silleen vähän tylsä, että muut tuosta Firefly-klubista. Mä en muista ennen väriä. Mutta mä liikkaan. Tätä mä oon jostain syystä käyttänyt tosi vähän. Ja nyt mä oon käyttänyt tällä viikolla. En mä tiedä yhtään ymmärrä, miksi se on jäänyt niin kuin jonnekin ajelehtimaan. Niinhän se käy, että aina kun neuloo niitä huiveja silleen useammana vuodessa, niitä käyttää niin kuin ehkä 1 tai 2. Niin.
tosi pitkiä pätkiä putkeen. Minkä takia meillä pistettiin aika iso kasa huiveja pois. Jos viime kesänä. Semmoisia, jotka ei ollut, siis ollut käytetty niin kuin, tyyliin siis moneen vuoteen. Niin me aika raasti pistettiin vaan niin kuin, tietoon. Että tiukku kun kävi kesällä, niin otti useamman. Ja joo. Muillakin ollaan sitten muutaman mä purkasin. Ja mutta semmoinen, mitä mä oon käyttänyt tosi paljon, on siis nämä, mitä mulla oli päässä tuossa kuvalla. Pistetään sitä ohoin päähän. Tää on Skinner hat. Siinä on semmoista pitsikuvaa, mikä on tämmöistä vähän niin kuin lehtimäistä, kukkamaista. Ja tää on Melissa Labaran ohje. Harvinaisesti olen nelonut 2. Yleensä en hyvin halua neloa mitään useamman kappaleen. Tää ensimmäinen, tää on Volmaisen Purea välissä Aquarius. Tää on käynyt pesukoneessa useampia kierroksia, joten se on vähän haalistunut. Mutta tää on niin kuin oikeasti ehkä paras tämmönen kesähattu. No kyllä tässä maassa on niin kesähattuit. Mutta kevätpyssy. Sopivan niin kuin ohkainen, mutta kuitenkin lämmin. Tässä on se vika tässä Volmaisen pipossa, että tää ei lämmitä. Volmaisen ei ole silleen lämmintä. Se johtuu siitä kierteestä, joten sitten mä tein tän. Tää on mielityn baby-alpakka cashmerea. Tosi lämmin oranssi, näyttää ehkä vähän pliisulta tuossa ruudulla. Ja tää on ihana, mutta tämän mallin vika on, nyt se näyttää paremmin. Joo. Tämän mallin vika on se, että tässä on reikiä. Tietysti sillä ei ole vika, mutta se ei välttämättä sovi tähän Turun ilmastoon. Ei. Joka vuoden aikaan. Et mulla on nyt tuossa niin kun suunnitelmassa tehdä semmoinen sileä pipo. Mä tein jo yhden, mutta se ei oikein pysy korviin. Se vähän lörppää. Siihen olisi pitänyt, että kun ohjeen mukaan siinä oli sellainen kaksinkertainen resori. Mä luulen, että se on se. Mä luulen, että mulla loppuu lanka kesken. Niin. Mä tein vaan yksinkertaisen resorin. Miten sulla on päässä? Säkin pidät sitä aika paljon. Mulla on päässä. Tai muistaakseni, onkohan tää Jane? Jane Richmondin pipo se ainakin on. Niin, mun mielestä tämän piponkin nimi on Jane. Meninkö tää se ohjeen nimi? Joo. Tää on Cascade 220, jotain Heatherdia Petrolia. Ja siis tää on ollut nyt, silloin kun ei tuule, koska tässäkin on reikiä. Tässä auttaa kyllä tää kaksinkertainen resori. Joo. Siihen ongelmaan, mutta sitten jäätyy tää päästä. Mutta tää on niin kuin, mä oon ottanut sinne tavallaan pukeutumiseni tavaramerkiksi töissä sen, että mulla on aina joku käsinneulottu hattu päässä. Tai kehäsin turpaani. Koska mä en jaksa laittaa tukkaa. Niin mitä se vaan myssy päähän, niin ja supersepä. Joo, ei tosiaan ole usean vuoden vanha. Raskainen on hyvä semmoinen työhevonen. Joo, just semmoinen workhorse. Joo. Mutta sellaisia, niinku, siis tämän oranssin mä oon on 2013, joten tää on sitä vanhempi. Sitten vielä, koska tämä on ollut eka. Pitää ihan kattoo. Mutta tää on säilynyt niinku monta vuotta. Ensinnäkin tää säilynyt mallissansa. Paljosta käytöstä huolimatta. Se on vähän tämmönen slautsi. Ei liikaa. Ja kiva neuloa. Helppo neuloa. Että tää mallineulo on niinku viihdyttävä, mutta ei liian vaikea. Musta toi on niinku kaunis lehtipitsi. Et mulla on hirveän monen lehtipitsi ja hirveän monen huivin kanssa kauheasti suhtautumisvaikeuksia, kun mä en tykkäisi siitä ihan peruslehtipiitsistä yhtään. Niinku settispitsistä vai? Ei kun settispitsistä mä nimenomaan tykkään. Niin siitä semmoiset niinku koivulehtimaiset. Just siitä, että niinku tossa on tossa Harunissa alkuperäisessä. Kun mä neuloin mun oma Harunin, niin mä tein siihen itse settishuivipitsiä. Koska sama silmukkamäärä. Mut kivemmän näköinen. Semmosia, mä varmaan tuun tässä niinku sitten kyllä esittelemään. Ja alusta asti ajatus on ollut esitellä just näitä niinku pidempäänkin valmiina olleita neuleita siitä jossain vaiheessa aina hissukseen. Ja sitten mennään seuraavaan osioon. Postiin! Ei oo pihkukaksen postiin! Mä nappasin tällä viikolla varmaan tosi kivasti kiltää uusimman naisten Ottopren.
kaupasta. Ja kyllä, ompeluaine, mikä se on? Aineistoa, sisältöä on tulossa podcastiin. Se on sisältöä projektipussukadin muodossa varsinkin, vaan ainakin. Tässä oli ensinnäkin tämmöinen sortsihaalari. Mulla on joku haalarifiksaatio. Se on koko 46, niin meidän pitää olla vähän säätää. Tässä ei auta se, että ottaa paksummat lankaa. Ei, tai paksummat kankaassa. Se on kauhean näppärä. Sitten oli nämä mekot, jotka on tässä ja sitten tällä puolella. Mä haluan nämä kaikki 3. Joo, nämä oli oikeastaan se syy, miksi mä niinku ostin tämän. Mulla tässä nämä mekot on tehty molemmat jostain painetusta puuvillakankaasta. Nää. Mut mä ajattelin kyllä vedellä niinku trikoosta. Se laskeutuu vähän eri tavalla. Että niin. Niinku se mikä on tällä puolella, niin se on mun mielestä nätimpi niinku ihan puuvillasta. Joo, mutta tämä mä ajattelin, niinku, että voisi tehdä trikoosta. Joo. Koska niinku olisi kiva tämmönen. Mulla on ainakin semmoista Marimekon. Mä en tiedä mitä siinä on. Semmoista ihme trikoota. Jota mä ajattelin, että se olisi niinku kiva. Jota kukaan ei halunnut ostaa muuta. Jota mulla on myös sitten niinku tossa, mikä se on. Sellaisena kankaana. Toisen värisenä sitten pusena. Sitten tykkin tästä pellava liivihameesta. Mun mielestä liivihame kuulostaa tosi oudolta. Mä ajattelin, se voisi olla kiva semmoinen kerrostautumisvaate, koska etenkin taskut. Rakastan. Tuosta paidasta mä en oikein. Mä sanoin, että tuommoinen olkapäät paljaaksi, että tämä paita on mulle vähän omituinen. Sitten täällä on pellava housut. Myös viime vuoden kesä. Mä tykkäsin tuosta hameista tosi paljon. Ja toi paita on kans kyllä tää. Tosi kiva. Et se varmaan kanssa. Se on pellavaa ja sit toi hame on viskoosia. Paita on viskoosia, pellavaa on se hame. Mut tosi kiva lehti tälläkin kertaa. Ja tää oli mun mielestä vinkeä. En tiedä, tekisinkö ihan tämmöiset väriyhdistelmistä. Ei noista kankaista. Mutta niinku ideana tosi kiva. Että just niinku miksi niinku more is more, kuten mistä mä siinä sanoo. Sitten muu postiosuus. Tää ei varsinaista postia, mutta ostin vähän lankaa. Hetkinen, järjestäydämme. Voin aloittaa tästä, joka on itse asiassa vanhempi hankinta. Tämä ei ole varsinaisesti mun oma hankinta, vaan se saapui mulle postissa jo viime vuoden puolella. Tämä on Tuulian Tuulen tytärtä. Mä voitin siellä Titityön ja Kerän Kalissa, jossa oli Steven ja Josoda-neuleita. Kalisteltiin silloin, kun ne oli tulossa tänne Suomeen. Ja sitten sen jälkeen, se loppujoulun alla, mä neuloin ton Josoldan sen Sofii-pupun joululahjapakettiin. Tuli tosi se. Kannatti väkrätä niitä korvia. Ihan hirveä näperyys ja homma, mutta kyllä se kannattaa. Kyllä joo, siis kyllä Josolda tietää, mitä se niinku... Mitä se tekee. Tää on se vanha vyötä. Älkää ihan hirveän tarkkaan katsoko. Tässä siis ei ole 500 metriä, niin kuin alkuun oli. Tää on sitä toinen niistä Tuulian custom-väreistä sille kiertueelle, kun oli Josoldan väriä ja Steven väri. Ja tää on se Josoldan punahilkka, mutta tää ei ole alkuperäinen, koska mun mielestä se ei ollut ihan mun värinen se alkuperäinen. Joten mä pistin tän väriliemeen. Tää kävi turkoosissa liemessä. Se otti syvyyttä jonkin verran noihin väreihin. Syvyyttä ja sävyjä. Että siellä on, sitten myös näkee, niin kuin, että siellä, tosta näkee ainakin. Että siellä on ihan selveä tommonen niin kuin sinisempi paikka. Ja se, mitä tästä voisi nyt kans sanoa, on se, että kun tän avastan vyyhdin, niin se on paljon pehmeämpää. No, että jos tuntuu, että se on vyysillä tosi kovaa se lanka, vaikka se on merino, niin mä kyllä uskallan sanoa, että ihan on kuule tämmöistä
Joo. kaulaan vasten pistettävää. Tuulien vyötteet, kun vyyhdit on tosi tiukkoja, niin se niin kuin samalla kiristää langasta sen niin kuin Pehmyyden vähän pois. joustoon, ja sitten se niin kuin tuntuu karkeammalta. Kannattaa ihan rohkeasti vaan tarttua. Niin, sit mä ostin vähän lankaa. Vähän. Ilman lupaa. En mä yleensäkään kyllä. Mä osaan olla isompaa, niin kyllä mä sit kyllä. Se on totta. Me ollaan lähteä niin tässä kääntäisiä järjestyksessä, eli näistä eilisistä. Mä menin ostamaan sukkapuikkoja. Siis tosiaan, mä en tiedä mikä mulla on. Mä luuppaan mun sukkia. Mä en ikinä tykkää luuppaamisesta. Nyt mä haluan neuloa niitä vaan luuppaamalla. Mikä meinaa sitä, että sillä on nyt sitten niinku... Miljoona sukkapuikkoa liikaa. Mä lähetin jo Netflixelle osaan. Heippa, Lekke, sä olit sanonut jo eilen siellä. Se aloitteli jo sukkia, niin jee. Niin, sit mä menin tosiaan ostamaan siis noita. Mut sit jostain syystä mä menin kassalle. Niin, pidät vähän. Niin, sit mulla oli niinku... Ei se ollut se. Se oli maanantai. Eikö tiistai? Ei näytä puikoilta. Näyttää. Siellä lankamaailmassa, jos mä järjestäytyisin, oli siis tätä Erttegardin Sockwoolita nime, sillä mä löysin sen Romeltista. Niin 4 kerää 10. Sitten mä katsoin sitä ensin, että mä olisin, että joo ei. Että siitä tulee varmaan pätkää. En mä haluu. Sitten siellä oli nää mallisukka. Tulee raitaa. Kattokaa nyt, söpö. Ja kun mä tiedän, että jos mä teen niin kun kontrastivärillä varpaat ja resorin ja kantapään, mä saan 50 grammasta sukat. Niin mä nostin vaan 4 pari sukkia! Mä pitää rakastua! Hyvää neuloa. Tämä oli hauskan väristä. Tämmöstä niinku... Tuo ei oo keltaista. Ihan. Se on kellertävä niin. Saaviaan vihreä. Niin, tää on tosi jännä värinen. Sitten tuli tää ongelma. Että siihen leimakorttiin saa leimakoostaa 20. Mun puuttui joku 1,80. Sitten mä olin sen silleen kävelystä. Ja sit paras lanka ikinä on tää, siis niinku, mikä tää on? Putkula on tää Jetgardin Softcore. Mä tykkään tästä. Tästä on mun niinku ihan ekoja semmosia huitsukkiin. Mä rakastan, kun tää on täällä putkulalla. Mä oon just näin helppo. Tätä ei tehdä enää tällä putkulalla, se tehdään tälleen kerälle nykyään. Sitten mä menin siihen mallaille, kun siellä oli nää sukkalankamarkkinat vielä. Mallailee, että mikä näistä putkulaväreistä sopis noihin. Sitten mä olin tämmöset sinistä. Tää on ihan siis tämmönen. Toi on kyllä niin keskisininen. Keskisininen, kun olla ei voi. Et joo. 4 sukat. Tadaa! Ja siis... Nythän mä kävin niinku alkuviikosta jo tiistaina lankakaupassa. Yliopiston vieressä on sekä sitten jo Kaisa. Jos liikutte siellä päin, kannattaa käydä. Ehdottomasti tosi kiva pieni kauppa. Ja kun mä kävelen siitä ohitte kuitenkin useamman kerran viikossa, niin mä oon tätä kytänyt siitä ikkunasta. Se on ihana. Tää on siis tämmönen hauska, missä on niinku... Eikö toi ombre? Tää on ombre, joo. Tässä on niinku tässä on niinku tää perussäji on punainen. Ja sit siihen on köyhrätty joukkoon tommoista moniväristä. Joka menee. Ja siitä tulee, mä tiedän näkyykö toi. Kuinka hyvin. Mut siitä tulee tommoista niinku epätasaisen väristä. Ihanaa. Siitä tulee, tää menee puikoille, että podcastin jälkeen mä oon kiltisti odottanut, että pääsen tekemään mun podcastin, koska tästä tulee noin Hermione's Everyday Socksit. Ja sinne Inside Number 22 Kateen, kun pitää sitä Harry Potter-kallia, niin on mun osallistuminen sinne. Sitten Kaisassa on hyvä valikoima yksiväristä regiaa, joka on ihan mun niinku suosikkilankoja, koska se on kestävää. Kestää jopa laikalla, joka on niinku silleen oikeasti hyvä suoritus. Ja mä otin nää. Tosi moneen rankaan on nyt tullut tämmösiä retrovärejä.
Tää on ihana tämmönen ruoste. Novitassa oli kans niinku, just mä selasin eilen. Joo. Se Novita. Siinä oli niinku syksyn tulevia trendivärejä, niin siinä oli kans just niinku noita retroja. Joo, ja siis tää niinku Rekian lisäksi, no niin, yritys 2. Tämän tallennustilan loppumisen jälkeen, koska ei tallenna, jos ei paina tallenna. Mm-hmm. Niin, siis näitä retrovärejä yritetään uudestaan. Niin tosiaan Sandesgarden on kanssa tullut niinku retrovärejä. Et kahdessa oli Planettia ja Sisua. Jos oli aika vastaava väri kuin tää. Ja sitten oli semmoista tosi kivaa semmoista mintunvihreätä. Ja sitten semmoista niinku myrkynvihreätä. Joo. Tosi kivan näköisiä värejä. Ja tosiaan Novitassa oli 3 kanssa ollut. Sitten mä olin tämmöistä violettia. Tää on tosi kaunis tämmönen. Ja mä olin ajatellut aluksi, että nää olisi niinku keskenään. Mut sit, onko siellä semmonen pikkuerä? Oli, hetkinen. Tossa. Mut sitten, tosiaan ne Fine and Dandy-sukat. Rupes vainoamaan mua yhtäkkiä. Mä olin ostanut viime viikolla jo ohjeen. Ja sit mä keksin, että mä teinkin sen tästä. Nyt mä tein näistä. Tää on väiskiä. Tuulian Louhittaren-luolan Väinämöistä. Sukkalankaa. Välissä sammal. Niin näistä tulee sitten. Tästä tulee varpaat kantapäät ja resorit. Tässä on 22 grammaa. Jos ei riitä, niin se on semmoista. Ne on vaan sukat. Se on vaan sukat. Mä tykkään eri parisukista. Ja Laikakin tykkää. Yleensä villasukat on samaa paria. Lähinnä sen takia, että ne tuntuu sit samalta. Koska se on mun se kriteeri. Eli pitää tuntua niin kuin jalassa samalta. Sitten mä kävin vielä Tuumassa, jos myydään dropsia. Mikä on tosi kiva, koska meillä ei ole dropsia ollut Turussa sit lankapaarin lopettamisen jälkeen. Ei ollut pitkään aikaa. Pitkään aikaa. On aina pitänyt tilata. Jos haluat tällainen tyylin 1 tai 2 kerran, niin se on vähän tylsää. Nyt Vyyhti toimittaa muista ilman postikuluja, mutta kuitenkin mä haluan tukea turkulaista pikkuliikettä. Mä oon tätä kuolannut pitkään. Se on musta ihan hirvittävää rumaa. Mä siis en aio neuloa tätä siis tällaisenaan, niinku, vaan mä tykkään niistä raitasukista sillä, että 2 kerroksen raitaa vaikka. No siihen tommonen menee. Niin, siihen tämä on ostettu. Okei. Että mä otan jonkun. Ja nyt se näyttää sen kanssa. Aika kiva. Ei, paha. Sopivan seko. Sanois, olisiko tämä hyvä? Tää on aika 70s kuule nyt. Täytyy kysyä iskältä. Oliko sulla tämmöiset sukat? Tuommoiset housut sillä ainakin oli. Joo, mulla on semmoinen, mä oon nähnyt kuvan, että mun isällä on tämmöiset housut. Ne on sammarit. Ja ne on sit niinku niin ihoa nuolevat polverasti, kun nyt vaan voi olla. Ja sitten ne niinku räjähtää sen, vaa! Hirveät ne lahkeet, järkyttävät. Ne on ollut tosi hienot. Ja se mun äidillä on sitten tossa rippikuvassa on niin järkyttävän lyhyet mikrosortsit. Kun se näyttää, että se sortsi ei ollakaan. Kamalaa, äiti. Se oli niinku se postiosuus. Ensi viikolla meillä on uusi osuus. Se on se, että vaivuttaa töitä kotiin kirjastosta. Aikaisesta kirjastosta. Mutta sitten ensi viikolla. Mulla on myös kehru-content tällä viikolla. Mulla on yksi kuitu tai jostain niinku lanka tuolla vessassa kuivumassa. Kauheasti mä teen töitä, että mä saan sen valmiiksi niinku tälle päivälle. Ja sitten mä tajusin, että jos mä nyt esittelen sen tänään, niin mulla ei ole mitään esiteltävää teille ensi viikolla, koska mä en varmaan saa mitään valmiiksi, koska todennäköisesti sukkahullutuksen toinen malli tulee tässä välissä. Meidän on 3/4 jo laitettu joukkueisiin, joten kohta on valmista. Kohta. Mutta mä sain siis sen kitipilon valmiiksi, kylpeä tuolla nyt, joten mä aloitin sit uutta. Jan Grimoirelta on tämmöstä kuin savunuolia raunioita, merino-nailonia, joka on sitten tämmöstä. Toi on ihana. Siinä on upeita sävyjä. No kaikkia ihania. Toi on ehkä mulle pari. Tää? Just se. Joo, mäkin tykkään. Koska se on vähän painettu esiin. Ja sitten tässä on tämmöstä ihanaa tämmöstä niinku minttuisturkoosia. Ja keltaista ja kaikkea. Tää on mun Kehru-villavaraston vanhin tämmönen värillinen kuitu. Mulla on yksi luonnonvärinen Tarkhi, jonka pitäisi värjätä itse. Kun mä raskisin. Tää menee nyt rullalle. Mä tavoittelen tästä sukkalankaa.
koska meidän on niin se menisi niin hyvin siihen. Viikko parta. Tämmönen viikinkiletti. Joo. Onkin hieno. On muuten kiva. Joo. Tästä kehittämään. Joo, siis mä olen sitten tämmönen kamppakoloni. Mitäs on muuta? aina tommoinen. Niin on. Mitäs muuta? Mauno voi tosi hyvin. Kiitos kaikille, jotka olette tsempannut Maunoa. Se rutiina, mikä hän viime viikolla oli, kävi ilme, että hän vihasi sitä töttörää. Ihan siis niin kuin sydämensä pohjasta. Kun me sitten saatiin illalla Mauno vietyä pihalla, tai niin kuin väkisin kannettiin se suurin piirtein, kun se ei ollut käynyt pissalla. Niin sitten se hiljaa. En oikein nähnyt Maunokaan kuulemaan niin hiljaa, kun se meni rappukäytävässä. Niin paarusti sinne pihalle, sitten seisoo siinä pihalla silleen. Sitten miettii, että pakko se on saada pissaamaan. Kun se oli tosi levottoman oloinen ollut täällä ylhäällä sitä edeltävästi. Ja se otettiin töttärä pois. Mikä reemo! Siihen nähden niin kuin tämä tuli leikattu 24 tuntia sitten. Ja hän kipitti ja hän pissasi pitkästi ja paljosti. Ja sitten hän sai sen haavapuvun päälle, mikä hänellä on nytkin, eli pyjama. Paras 26 €. Kyllä. Koska elämänlaatu parani noin 300%. On olla varmaan niin välittömästi. Ja Jos toi pilalla on kiva olla, niin se toipuu nopeammin. Mulla on teoria. Joo, ihan, no onhan sitten totta kai niin kuin. Ja hän on nyt sitten, valitettavasti sieltä tuli alkuun niin paljon sitä kudosnestettä ja verta sieltä avanteesta, anteeksi. Niin hän on nyt sitten joutunut välillä olemaan töttörä päässä. Kun pestään sitä pukua. Siis tämmöistä on varmaan pienten lasten perheillä, että niinku se pesukone oikeasti niinku pyörii 3 kertaa päivässä. Mut nyt Mauno nukkuu hyvin, hän syö hyvin, nyt hän nukkuu. Hän on ollut pää mun tyydyllä, hän on ihan umpiunessa. Hän näkee unta vähän, koska jalat heiluu. Ja Valtsu lähti mummolaan, jossa hän leikkii mittarimatoa. Ja me päästään katsomaan pieniä maunokoiria. Nyt semmosia 4 viikkoisia. Vähän reilu 4 viikkoa, joka täytti torstaina 4 viikkoa. On niinku Maunon siskon ja Valtsun äiskän uudet pennut. Ei niinku yhteen, vaan sama koira. Joo, sama koira. Eli se on sit niinku A, B, C, D, E. E-pentu. E-pentua. Eri hienot. Siis. Ja se kehottaa. Joo, se oli hyvä. Aina varille. Me päästään niitä katsoa. Meidän ehkä huomenna. Katsoa vähän, mitä tässä nyt jaksaa ja silleen. On ollut ihan hirveä laskosviikko, oikeesti. On. Ihan kavalaa. Mitäs muuta? Mä sain yösiä sinne neulefestareille. Titityy järjestää siis neulefestarit heinäkuussa. 15-17 päivä heinäkuuta. Ja Ole Brum oli varannut yksiön. Ja kaipaili sinne seuraa. Ja mä pääsen! Jee! Koko viikonlopuksi reisaan vaan. En todellakaan aio kysyä lupaa, paljonko sanasta ollaankaan. Nyt takavarikoida sen rahat. Ja. Mikäs muu muuta tällä viikolla? Eilen. Sä teit näin, kun mä nukuin. Silloin mä oon huonoa muistaa, silloin muistipillerit. Ei oikein muistipillerit, mutta kuitenkin. Sä herätit mut. Pastapun keikka! Aivan! Oh my god! Joo, siis Päijän piti herätä hakkaamaan F5 lippupisteen sivuilla. Koska mä olin kotona aamulla. Mutta mä tulin sitten just sillä hetkellä vilkaisemaan Facebookia töissä, kun sitten se tapahtumasivu laittoi niin sinne viesti, että hei, liput on nyt myynnissä. Ja menin ensimmäisenä sinne lipumyyntiin. Mä klikkasin meidän liput ostoskoriin. Ja sitten mä laitoin Tuille viestiä, että hei, oot sä ostanut jo liput? Mä heräsin siihen. Mä en yhtään muistanut, että mun piti laittaa kello soimaan. Mutta nyt meillä on liput sinne keikkaan, se on musta ihan mahtavaa. Placebo taisi olla ensimmäinen keikka, millä me käytiin yhdessä. Oliko? Joko se tai sit toi. Et oli samana vuonna se ja toi.
Halonen lopettikin jo. My Chemical Romance. Niin. Joo, totta. Mutta mä en muista kumpi oli fyysisesti, tai siis niinku ajallisesti ensin. My Chemical Romance taisi olla muuten ensin. Ja Placebo oli toinen. Oliko se niin, että me ostettiin My Chemical Romancen liput ensin? Niin oli, ja joo. Placebo oli sitten niinku kuitenkin. Keikka oli ensin. Niin. Joo. Joo, mutta se oli kuitenkin, ja Placebo on ollut mulle tosi tärkeä. Ja mulle. Koska siinä on kuitenkin ollut tosi vaikeita, niin sitten mä oon kuunnellut sitä. Ja sitten mä oon jotenkin kolisee ihan hirveästi ne biisit. Ja nyt kun ne soittaa niitä vanhoja biisejä. Nimenomaan siis niin jotain siis sellaisia, mistä ne on niinku sanonut, että hei, soita ne ikinä livenä. Aivan enää. Niin, eli niinku siis, että niin. Jee! Mahtavaa Neurefestarit. Ja Lokakuussa. Lokakuussa. Tulkaa tekin. Joo, Varmasti sinne tulkaa. mahtuu vielä. Kauppaan on tulossa päivitystä ensi viikolla jossain kohtaa, ollaan siis sen loppuviikosta. Settejä. Merinoa. Fingerin vahvusta merinoa. Ja sukkalankasettejä. Fingerin vahvusta sekin. Ei haittaa, jos kukaan ei osta, koska kyllä me neurotaan ne sitten. Niin, katsos, jos ette nyt osta sitä sukkalankaa pois sieltä etsystä, niin kohta varastaa sen sieltä. Se merino silkin mä oon jo saanut varastaa. Niin sen yhden. Sen B-luokkaisen. Joo. Ei teitä, jos te, siis kun mua ei haittaa solmut neuleessa. Ei kai. Mut joo. Ja jos joku haluaa sen vyyhdin, ja on sit ollut sitä mieltä, että se hinta on edelleen kova, laita vaikka viestiä. Aina voi ehdottaa. Tai voidaan ehkä jopa vaihtaa sen niin johonkin lankaan. Niin. Olemme avoimia ehdotuksille. Kyllä. Ja me ollaan varsin helposti innostuvia. Kyllä. Mut semmoista. Oliko sulla muuta? Miten se naavakuulla, että se vyyti pääsi? En mä tiedä. Ei varmaan. Sitten me yritetään keksiä, että miten ne saadaan yhdistettyä enää videot, koska no idea. Jos ei saada, ne panna ne 2 osaan, koska olen insinööri. Aivan. Onneksi mulla on aika kotona. Meidän piti tänään äänittää puhelimella, tässä on saatu parempaa kuvaa, mutta se vaatii vähän säätämistä. Ja täällä on kaos, koska meillä on tossa tommonen hieno, mulla on tommonen hieno yksiö tuossa lattialla. Joo, niin ei me sitten ruvettu säätää, mutta ensi viikolla Yritämme. Me voitais treenata viikolla. me. Sun pitää asentaa Niin, mulle sitten. joo. Siis Mä en lupaa, että mä olen ensi kerralla podcastissa. Ehkä tämä parempi näin, koska nämä tuntuu vähän venyvän, kun mä olen tässä mukana. Joo, ei se mitään. Mutta me treenataan, siis sillä tavalla treenaamme. Laika hoitaa meidän niin tämän tekniikkapuolen, koska kuten niin ehkä näkyy tästä, että mä en osaa niin näyttää, että miten tää on tässä. Niin mä en ole kauhean hyvä näissä tekniikkoissa. Ja mulla on niin 0 avaruudellista hahmottamiskykyä yleensäkään. Aika pitkälti. Mutta se sanottakoon, että jos se ottaa asiaksensa, niin kyllä se sitten sen saa tehtyä. Mutta siis just tässä niin näkee, siis se mun avaruudellinen hahmottamiskyky on 0, näkyy esimerkiksi siinä, että miksi mulla on vaikeita ne heksipuffien yhdistämiset. Ja me yritettiin virkata niitä heksipuffeja, kun mitä ne, heksakoneja. Joo, Herran Jumala. Anteeksi. Joo. Ei. Joo, ei ollut 6 kulmaa, kyllä varmaan yhdessäkään. Mulla oli joko 5 tai 7. Joo. Niin meikä järjestää, mutta ei. Se ei mennyt ihan putkeen. Ei. Piti tehdä sellainen me piti siis tehdä niin yhdessä. Puuvillasta peittoa yhdessä meille kotiin. No siinä huomasin, että mä en tykkää puuvillasta edes virkatessa. Neulonmaista pystyy olemaan. En mäkään, kun se ei jousta. Mä voin virkata silleen vähän. Siis tyyliin just jotain niitä pannulappuja. Joo, se niinku menee. Joo, mutta sit ei. Meillä esimerkiksi kotona. Nyt kun mä löysin virkkurin viime keväänä Kiitpiksellä tosi halvalla laisyksyllä. Ja sit siinä on muutama ohjelma, mitkä mä haluan ehdottomasti, mutta täytyy joskus näyttää teille. No se Molla Millsin kirja. Niin mä totesin, että ei mulla ole mitään, että millä mä harjoittelisin niin sitä kuviovirkkaamista. Mä olin pakko ostaa, mä löysin Kirppikseltä ja mamma on jotain arkistolankaa. Ja sit mulla on niinku, sit mä sain äiskeltä kartanoa, joka on sitä, uutta virkkauslaa, tai sitä. Eikö se ole paksumpi? Kumpi on paksumpi, kuvila vai kartano? Emme muista. Emme muista. Mut kuitenkin se semmoista niinku ohuehkoa, että se sama paksuus suurin piirtein, mitä siinä ohjeessakin on käytetty. Mutta miksi se seikkailut ja sitten joskus, kun pääsemme sinne asti. Joo. Mä luulen, että me sanotaan nyt heippa. Ja me ruvetaan ihmettelemään, että miten tämän saa sitten kaiken yhteen. Moi moi! Moi!